Gentlemen, welcome to FinSniper competition. We will start this competition by flag ceremony. Asento! Huomio katse oikeaan. Niin. Nosta lippu. Pohjanmaan tarkkaampujat ry järjestää vuosittain kansainvälisen FinSniper-tarkkaampujakilpailun Lohtajalla. FinSniper-kilpailu on suunnattu reserviläisille sekä ammattisotilaille ja sen tarkoituksena on vertailla tarkkaampujen tasoa sekä Suomessa että kansainvälisesti. Ensimmäinen tehtävä voi olla esimerkiksi yöllinen tiedustelu, jossa tarkkaampujat etsivät seuraavan päivän tuliasemia jäämättä kiinni vastaosastolle. GPS tracking device. Just put it in your rucksack or something that you know it's a little bit upwards there. The information what we get from there is not used in a tactical way. It's just a safety precaution and for the competition leaders situational awareness. Good luck. Thank you. Tän näköinen on niinku tilannekuva siitä, että tossa nyt hirmu läjää niitä pantoja yhdessä läjässä, mutta sinne ne lähtee hajautua alueelle. Ei muuta kuin lyhyttä kirmeistä. Eikä katso koko yötä. Tuliaseman löydyttyä kilpailijoiden tehtävänä on pyrkiä selvittämään maalitaulujen sijainnit ja niiden etäisyydet. Niin menee. Niin se varmaan menee. Joo. Otetaan tämä ekaksi. Mä hyppään, että se on yksi vastatarkkaampuja tai joku muu. Ja Pippi on, jota pitää suojata. Ja en mä muuta löydy kuin tuon tolliskon tuosta. Ja kyllä me sitä lähdetään jahtaamaan. Tiedustelun aikana ampuminen on ehdottomasti kiellettyä, mutta aseen kiikaritähtäintä saa käyttää apuna etäisyyksien arvioimisessa. You got to do change of direction then when you're doing your approaches, don't you? The ambush team made a U-turn now. They make another ambush. Kilpailijat kirjaavat tuliasemakorttiin tiedustelussa selvittämänsä tiedot ja hyödyntävät niitä seuraavan päivän ammuntatehtävissä. FinSniper-kilpailussa tarkkaampujat toimivat pareittain. Pareja kilpailussa on noin 20. Okay. Hello. Everything is fine. Yeah. Which one should shoot first? Kleist or Voss? Kleist. Molempien kilpailijoiden tulee toimia sekä ampujana että tähystäjänä. Okay, 650 meter. Kilpailijat arvioivat maalitaulujen etäisyydet, jotka voivat vaihdella 100 metristä jopa yli 1000 metriin. Ammunnassa on huomioitava myös erilaiset sääolosuhteet, kuten esimerkiksi tuulen suunta ja nopeus. 650 meter. No. Lader. We're shooting. Skyd. Traf. Hit 12. So, at least somebody's worse than us. Let's go kick ass! Good luck. Thank you. Ja, sådan her. Husk vind. Vind samler op nu. Så holder pænt for vind. Så holder en helt vildt for vind. Ja, jeg får svært ved at spotte, for jeg får alt i miljø. Så bare kør. Skyd. Ingen nedslag. Miss, first round on 11. Miss. My gun is broken. Yes. I dropped it. I think so too. When we walked here, the sling broke and it landed on the scope. So we had to use one of the targets to field zero it. I gave you the possibility to shoot with your friend's gun. Yeah, but we haven't got enough ammo for it. Okay. In that case,
Yeah, we missed one. I missed one target, field zeroing it, and then I got the others. Now I have to compensate for that on all the other stages. That's going to be so much fun. I can hardly wait. Time starts now! Kilpailutehtävät ja tuliasemat vaihtuvat joka vuosi, jotta kilpailu pysyy haasteellisena. Maaleina käytetään pahvitauluja tai osumasta reagoivia maaleja. Miss! Sorry. Hit. Kilpailijoilta vaaditaan tarkkaammunnan eri osa-alueiden tuntemusta ja kykyä soveltaa niitä käytännön tehtäviin stressitilanteessa. Stressiä luodaan muun muassa tehtävien aikarajoilla ja fyysisellä rasituksella. Tästä huolimatta FinSniper-kilpailu on yleistunnelmaltaan rento. Time! Stop shooting! God damn it, Alexis! 12 hits, so 72 points. Nice shooting and good luck on the competition. Thanks. No, none of the stages you had good time. You were in a hurry all the time on all the stages. So, which puts the pressure up, but Makes you work. yeah. It would have been nice if one of the stages were on a longer time frame with some harder targets. None of the targets were really hard here either. We haven't shot stage 5 yet, but I haven't seen any yet, and I doubt there's any on stage 5. Team number 5, 487 points. Heille myönnetään rastituomareiden palkinto. Majority of the range officers agreed that this team deserves Range Officers' Choice Trophy. René Vos, Kenneth Kleist. Lisätietoja FinSniper-kilpailusta ja Pohjanmaan tarkkaampujat ry:stä www.pohta.fi. The box. There's loads of them. They don't bother us. It's just Finland. It's the Finnish Air Force.